En tiedä, onko ollut ikinä näin hyvässä lohipuolissa. Mulla on vähän sellainen fiilis. Ja en tiedä, tuunko koskaan enää näin hyvään lohipuoliin. Jani puhuu sydämestään. Tämä paikka, Harlokka Falls, on kalamiehen ja naisen taivas. Päivästä muodostuu ikimuistoinen. Kaikille meistä. Omalla tavallaan. What the fuck? Who's fishing? We're fishing! It's gonna go on the rocks.